Mennään kundit. No niin. Onko mun skradan jalko? Kiristä vähän, hyvä. Okei. Ja sitten aavistuksenomainen pieni hymy. Katsotte kameraan. No niin. No niin, koitsä kaas keskittyä nyt. No niin. Ja sen pienen hymyn kanssa. Hei, nyt oikeesti, joka ikinen skarppaa. Ja nyt lähtee. Tästä kertaa. Katso kameraan. Ja vielä toinen. Hyvä, kiitos. Otetaan Ollista ja Sirpasta erikseen. Sä et tarvii enää mua tässä. Ei tarvitse. Kiitos. Okei, hyvä. Saara, olisiko meillä joku palli? Kumpi? Ota se punainen. Menkö mä tähän? Tähän. Joo, siihen niin. Kestääkö tää? Ei kestä. Hyvältä näyttää.